Moikka kaikille, tervetuloa tänne Vubu TVn pariin. Tänään on vauhtia vaarallisia tilanteet varmaan luvassa, koska mä pelaan Robloxin Brookhaven-peliä. Tässä oli ainakin viimeksi erittäin paljon actionia, mistä mä olin aika yllättynyt, joten yritetään saada sitä aikaa tänäänkin. Mut ihan eka, mä aion hankkia itselleni uuden asunnon. Katsotaas, minkä mä ottaisin nytte. Olisiko toi vai kokeillaas tota noin, toi vois olla aika jees. Vai otanko sittenkin jonkun muun? Otetaan toi. Tolla me mennään nytte. Noni, mennäs katsoa miltä täällä mun apartmentissa näyttää oikein. Okei, täällä ei ole vielä. On, no nyt tuli tikkaat. Tää näyttää oikein coolilta. I like it. Katsotaas, miten nämä verhot. Saaks nää laitettu eteen tosta? Wautsi, mitä automatiikkaa. Ja mä sanoin just, että nämä on tikkaat, mitä tähän tuli. Nää taitaa olla portaat kylläkin. Mennäs yläkertaan. Katsotaan. Okei, täällä on kaksi parisänkyä. Ei mitenkään huono. Okei, täällä on suihkut. Tää näyttää hyvältä. Onks mulla tää rahaa? Okei, tukuittain rahaa. Ei kai huono sekään. Mut mä mietin, että mä lähtisin tälläkin kertaa ryöstöretkelle. Nimittäin te olitte tosi paljon kirjoittanut tonne kommenttiboksiin sitä, miten toi ryöstö tapahtuu tässä pelissä, joten kiitti paljon näistä kommenteista. Mä ajattelin, että mä lähden nyt tässä testaa sitä. Mut ihan eka mä testaan tätä mun poreallasta. Tää on samanlainen kuin mun siinä edellisessä talossa, kun otetaan tuolta vähän liilaa väriä. Noin. Tää on kyllä niin hienoa. Vaatteet päällä. Okei, lähdetään menet tonne ulos. Mä voisin vaihtaa itselleni vaatteet vielä tos noin. Mennäs tonne valikkoon tosta. Tästä näin. Eli vaihdetaan jotkut. Tadaa! Tämmöset. Näillä lähdetään liikenteeseen ja katsotaan joku kulkupeli täältä näin saman tien. Toi sininen on aika jees. Otetaan toi. Noin. Mä en laita nyt tälle mitään vankivaatteita. Lähdetään näissä raitavaatteissa. Toivottavasti kukaan ei huomaa mua. Ei varmaankaan, kun täällä ei ole yhtään ketään tässä koko kaupungissa. Saan ihan rauhassa ryöstää. Okei, mutta hei, nyt mä oon saapunut paikan päälle, mä otan ton kortin tosta. Tää on tosi fiksu mennä kortilla ovesta sisään, kun laitat pommin tänne. Mut nyt otetaan tää, laitetaan se tohon ja... Oi, aikamoinen jysäys. Ei ilmekkää värähtänyt, mut hei, tää tuli aika hyvä saalis, mut puu on vähän tulessa. Mennään täältä venttiilistä. Minkähän tää tuo mut? Katotaas. Tää tulee... Mikä paikka tää on? Okei. Pääseekö täältä vielä ulos? Katsotaan ylös. Tossa on joku nappi. Okei. Tänne tuli. Mikä tää on? Cleaners. Okei, tää olikin joku pesula. Hei, tässä on joku vaatekauppa. Mä menen vaihtaa vaatteet. Aha, ja jostain syystä vaihtoi mun vaatteet. Saman tien mä vaihdan tähän alaosan. Otetaan tommonen. Tää on trendikästä. Varmaan. Okei, mennään eteenpäin. Nyt on ryöstö hoidettu. Mä vihdoin osasin käyttää tuota pommisysteemiä. Jotenka, hurraa! Nyt mä lähden menemään. Mut mä en mekkää tonne mun kotiin vaan. Mä voisin mennä katsoa, mitä muuta täältä löytyy. Joku sanoi tästä sairaalasta kommenttiboksissa, että täällä on joku salainen paikka, joten tää mun täytyy kyllä käydä tsekkaamassa. St. Luke's Hospital. Okei, täällä on hyvin tyhjää. Tässä on tämmönen korva. Korvatutkimuslaite. En tiedä mikä tän virallinen nimi on, mutta tuskin tarvii tietää, mutta täällä on X-ray machine. Okei, no niin, nyt päästään tutkituttaa, onks luut kunnossa. Vähän röntgenissä. Ei tuu mitään ilmoitusta, että ois jotenkin rikki, niin taidaan lähteä pois tästä näin. Tää oli hyödyllistä. Onks toi mun röntgenkuva tossa sivussa? Oliks siinä vähän... Okei, siinä saattoi olla solisluut vähän rikki, mutta en tiedä miksi. Ryöstöstä johtuen. Täällä ei oikeastaan mitään, mutta onko täällä joku salapaikka? Mikä tää on? Stetoskooppi. Joo. Hei, mikä toi on? Tuolla on sivus joku. Toi on se salapaikka. Miten tonne pääsee? Mä yritän hyppää tonne noin. Okei. Pääseekö tästä? Tonne pitää päästä jotain muuta kautta varmaan. Tai sitten. Ei, mä yritän nyt hyppää sinne niin. Tästä näin. Jes, pääsin. No niin, nyt päästiin. Päästiin jonnekin. Mikä tää on? Experimental. Okei, täällä on nyt jotain kokeita tehty. Jätetty näille sijoilleen. Surgery.
Täällä on tehty leikkauksia, jätetty joku ruisku ja mä tietenkin otin sen käteeni. Halusko joku tulla tänne klinikalle? Mikä ihme paikka tää on? Tää on niinku... Tää on hylätty sairaalan osa, mut kattokaa tätä. Onks tää niinku mikä juttu? Vähän niinku... Kaveri oli vähän heikossa apessa. En tiedä oliko se mikään niinku elävä vai oliko se nukke. Tai siis elävältä se ei kyllä näyttänyt, mutta täällä on toinen arkku. Okei, tää on karmiva paikka, ei voi muuta sanoa. Mä kurkkaan nopea tätä chattia tässä samalla. Joo, ehkä mä haluan täältä pois, tää lukeva agency. Agenttitoimistoko tää on ollut? Ketä täällä on ollut? Okei, nyt mä en tiedä, miten mä pääsen tää tulos. Tosta mä pääsenkin. Siitä, mistä mä tulinkin. Okei, täältä voi mennä näitä reunoikin pitki. Okei, se oli mukava paikka. Lähdetään menemään. Mihin mentäis seuraavaksi? Mulla olisi nyt kotikin, mutta mä mietin sellaista, että mä voisin kerran katsoa vähän näitä eri paikkoja. Täällä on näitä kauppoja, jätskikauppaa, joku ruokakauppa. Tossa on toi kahvila, missä mä olin viimeksi. Täällä on motel. No niin, mennään ottaa täältä motelista vähän huonetta. Mun täytyy varmaan tuhoa mun asunto, jos mä haluan tänne mennä, joten tosta noin. Ja tässä voisi sanoa, että night is approaching, niin kuin näissä story-peleissä. Nyt on kyllä keskiyö. Mä ajattelin vähän lueskella kirjaa ja rentoutua täällä näin, mutta jotenkin musta tuntuu, että mä en ole yksin tässä huoneessa. Onko täällä joku muukin? Täällä saattaa olla joku muukin. Oh no! Täällä on joku muukin. Okei, vähän tuntukin siltä, että joku kattoo tuossa lähellä. Ja sit se kävelee mun päällä. Joo, mä kirjoitan nopeasti tänne moi. Tosi kiva, kun ootte liittynyt mun seuraa. Aina saanut vähän säpinää näihin peleihin. Ja niin myös nytkin, nimittäin mä teen semmosen pienen jutun, että mennään tänne vaatekaapille. Tää voisi olla mun pukuhuone. Mä otan täältä itselleni rinkan, voitais lähteä reppureissuun. Mä en tiedä yhtään, onko tässä mapissa mitään paikkoja, mihin voisi mennä niin kuin tämän rinkan kanssa, mutta oletan, että täältä voi löytyä ja mä tiedän, että kello on 2:27 aamuyöllä. No, mut mikä se olisi sen parempi aika lähteä reppureissulle? Me saadaan näköjään lisää seuraa. Ei tuu ainakaan tylsä tästä retkestä. Katsotaas nyt, mihin mun auto suuntaa. Mä yritän etsiä jonkun paikan, mistä voisi hyödyntää nyt tätä reppua. Ja jatketaan matkaa tonne jonnekin mapin laidoille. Mä oon nyt täällä jossain aivan, mä en tiedä missä mä oon, mutta täältä löytyy tämmönen kuin drone ride. Suomeksi ilmeisesti joku drone ajelu. Tää kuulostaa hyvältä. Pakko mennä katsoa, mikä tää on. Kattokaa, kun keveä askel on. Otetaan tähän vähän niinku, nyt mennään vähän tälleen näin, että rupee jo vähän painaa selkää. Ja sitten tsempataan loppuun kohde, otetaan täältä näin. Hetkinen, mitäs muuta tässä on? Crawl alkaa olla ihan hyytynyt. Sitten voi myös mennä tanssien ylös. Aika hyvä. Kattokaa, mitkä lisävoimat tosta tuli. Hei, täällä on joku tämmönen. Oi. Okei, aha, tää oli tällainen. Mikä ihme härveli tää on? Mahtaa olla raskasta tekoa nää dronet, kun jaksaa tyypin kantaa. Okei, katsotaas mitä tuolla on. Tuolla tommonen biitsi näkyy. Sitten vähän kaunista lähikuvaa mun naamasta. Okei, tätä voi katsoa tästäkin kuvakulmasta. Ehkä ei enempää sitä. Hei, mä yritän laskeutua tuohon mun autoon. Noni, nyt se on tuossa alapuolella, nyt mä yritän laskeutua tuohon noin. Oi, täydellinen laskeutuminen. Ei käynyt mitään. Solisluut oli jo ennestään rikki, niin ei paljon tunnu missään. Okei, nyt mennään taas eteenpäin ja mua nähtävästi seurataan tuolla takana. Katsotaas, mihin mä voisin mennä. Vois kääntyä tästä näin jyrkästi oikealle. Oh no. Mä ajoin kolarin. Saatoin tehdä sen tahallani. Ei kerrota sitä muille, mä kirjoitan tänne soita ambulanssi. Okei, mua yritetään varmaan elvyttää täällä tanssimalla. Mä tykkään näistä moveista. Hei, ambulanssi tuli. Noniin, nyt päästään kyytiin. Mä yritän raahautua. Okei, tää on vaikeampaa kuin mä luulinkaan. Mä oon nyt täällä välissä. Ottakas mä hyppään ulos. Mennään ihan jalkaisin, se on varmaan helpointa. Noniin, nyt ollaan kyydissä. Kiitti kamut, toitte mulle ambulanssin. Okei, mä sain lisää seuralaisia. Tässä on hirveä kuhina ympärillä. Mä yritän raahautua tonne sisään. Tästä mennään enter.
Olisiko täällä mulle sänkyä? Mihin mä meen? Mä yritän mennä tuohon edessä olevaan sänkyyn. Katsotaan, pääsenkö viimeisillä voimilla. Okei, ehkä mä juoksen siihen. Näin. Mä en luovu mun repusta. Mä pidän tän rinkan loppuun saakka. Okei, mun päällä vielä hypitää täällä näin. Okei, tänne tuli paljon porukkaa. Ihan mahtavaa. Eiköhän jatketa eteenpäin. Mä yritän raahautua tonne X-ray-huoneeseen, eli tähän röntgenmasiinaan. Okei, mä yritän nyt jotenkin ampua tänne. Mitä täältä tapahtuu oikein? Mä oon leikissä mukana. Onkohan mä ihan ehjä? Miksi tää asekaveri tuli tähän mun kanssa? Se huolehti, ettei kukaan muutu. Okei, nyt mulla on eri kohat tossa noin, tossa kuvassa. Mulla oli siis murtumia. Mä menen takas mun hotellille, tai niin mä ainakin yritän. Tää näyttää hyvältä. Mitä? Nyt mut otettiin kyytiin. Mun täytyy myöntää, että mä en enää tässä vaiheessa itsekään pysy mukana tässä pelissä, mutta se on ihan mahtavaa. Tehdään vaihto. Kuljettajat vaihtoo. Tää ei ollut Suomen surkein kuski, vaikka siltä voisi vähän näyttää ehkä. No niin, nyt ollaan hotellilla. Täällä on party time. Aha, ovikello soi. Meillä on täällä täydet juhlat menossa. Hirveen buugi päällä. E-dance. Paitsi sit mä huomasin, että missä kaikki ruuat on. Täällä ei oo mitään tarjoiluja, joku ammuskelee täällä näin. Täällä on ihan holtiton meininki. Mun täytyy ehkä tehdä jotain, koska meillä ei oo mitään tarjoiluja täällä näin. Jotenka mä lähden hakemaan saman tien niitä ruokia. Mä laitan tänne näin, että pysykää täällä. Mä käyn hakemassa jotain ruokaa. Noin. No niin, nyt mä lähdin tänne näin. Täällä oli tämmönen grocery store. Jotenka täältä luulisi löytyvän jotain sapuskaa kaikille. Katsotaas. Okei, täällä on pizza. Mä otan sitä. Hampurilaisia. Ja kun onkin leipi. Otetaan näitä ja sitten mitä tää on. Onks tää mehu varmaan? Oli mitä oli, mä otan sitä. Sitten mä otan omenaa. Mikä tossa olisi banaania. Tässä on eri värisiä omenia. Otetaan kaikki. Eiköhän tässä on hyvä. Sitten suklaata. Onks toikin varmaan? Ja sitten vielä tosta toi kassi. Noni, nyt on. Noni, nyt on saavuttu tänne takaisin tänne hotellille ja tuolla on hyvä meininki tuo ulkopuolella. Mä jakelen täällä näitä eväitä kaikille. Mä en tiedä mitä tuolla tapahtuu. Tuolla on nyt näköjään poliisi ja sit siellä on ilmeisesti joku rikollinen. Mä menen hetkeksi tähän istattaa ottaa tätä mehua. OMG. Joo. Okei, siellä on hevonenkin. Vähän rauhaton meno. Okei, siellä nyt vähän räjähtikin. Mä luulin, että nämä on rauhalliset juhlat ja niissä soitetaan vaan musiikkia, mutta mä taisin olla väärässä. Mä lähden nyt selvittää tätä juttua. Tässä vaiheessa voisi vaihtaa vaatteet. Okei, mä oon nyt täällä poliisiasemaan. Mä tuun hakee sweatin vaatteet, koska mä yritän olla kova täällä. Okei, mulla on täällä nytten, mitä mä otan? Mä otan tuot aseen. Mä yritän saada tää yhden pahan rikollisen kiinni. Missä se nyt on? Mä lähden nyt täällä jahtiin. Se pääsi karkaamaan hetkinen. Se oli se yksi, joka ammuskeli. Hei, tässähän se on. Tossa. Noni, nyt. Siinä se nyt on. Mä kirjoitan äkkiä tänne näin, että tästä tää on. No, meni vähän väärin. No, ei se mitään. Noni, nyt. Nyt ammutaan tätä suoraan. En mä edes yritä ottaa sitä kiinni. Tää on niin kamala rikollinen. Kattokaa. Antautuuko tää nyt? Ei. Se vaan seisoo paikallaan. Laitan tänne, että on siis hyvä tää mun keskustelu täällä näin. Joo, ei oo varmaan ihmekkää, ettei kukaan pysähdy, kun ei ymmärrä, mitä täällä kirjoitetaan. No mut hei, mä yritän nyt edelleen saada tätä kiinni. Nää on todella realistisia nää aseet. Näitä ei yhtään mitään. Mä oikeastaan tiedän, mikä näiden virkakaan. Tässä on tää tämmöstä holtitonta räiskimistä. Mutta me yritetään saada tää kiinni. Yritän nyt varmuuden vuoksi vielä testaa, jos tää vaikka osuis. Ei silti. Tää on kuolematon tää rikollinen. Siinä se vaan menee. Okei. Hei, tässä vaiheessa mä voisin palata tonne hotellille. Niin, katsotaan. Noniin, mä oon nyt saapunut tänne hotellille. Mä pistin lukkoon ton oven. Mä oon siis yksin tässä näin. Mä mietin vähän sellaista, että mä suljen nyt noi. Ja mä menin tänne karkuun. Ettei kukaan huomaa mua. Okei, ovikello soi. Ei huomannut mua. Mä menin tänne piiloon. Katsotaan, pääseekö ne tänne asuntoon tulemaan.
Mä menin tänne jemmaan. Mä odottelen täällä näin, katsotaan, tuleeko ne, murtautuuko ne tänne mun asuntoon. Kuuluuko mitään ääniä? Kuuluu. Okei. Okay. En mä kauan ollut yksin täällä. Puubisyyteen on paras, voi että kiitos. Apua. Okei, okay. Mä lähden karkuun täältä ja hyvin nopeasti. Mulla on hyvä asento tässä. Mitä tää on? Apua. Kattokaa nyt tätä. Okei, okay, mä yritän liukua tohon mun autolle. Onks tää mun? Tää on mun auto vissiin. Joo. Okei, okay, no niin, lähetään karkuun. Katsotaan mihin mä ajaudun tän auton kanssa. Mä en malta lopettaa tätä peliä. Tää on oikeesti aika mukaansa tempaava. Ja tota, mä yritän tehdä semmosen jekun, että mä yritän mennä pakoon näitä muita pelaajia. Mä menen tänne hautausmaalle. Mä sanoin, että mä en tulisi tänne uudelleen, mutta kyllä mä tulin. Laitetaan tänne sad. Rip. Okei, mä en ehtinyt. Mä en ehtinyt mennä tonne maan alle. No, mä laitan tähän. Me. Tänne ei ehkä kukaan. Joku pääsee hänne. Okei, mä olin väärässä. Mä enää ota mitään selvää, mitä täällä tapahtuu ja kuinka monta tyyppiä täällä on, mutta täällä on näköjään mun seurassa aika montakin. Siellä yritettiin elvyttää mut. Mä laitan tänne näin, että kuollut. Silti mua yritetään elvyttää täällä näin. Sä oot ollut paras tubettaja kauan. Mä laitan tänne näin. Ja nyt kuollut. Eikä. Apua. No mut hei, eihän me nyt näin synkäksi mennä. Mä otan täältä itteni nyt ulos. Musta on tullut kummitus. Jatketaan matkaa. Nimittäin mä meen mun talolle. Paitsi että mä muistin just, että eihän mulla oo talo. Hei, tuolla oli tulipalo. Oh no. Mennään tekee asialle jotain. Kattokaa toi ilmi liäkeissä. Nyt pitää mennä auttamaan. Täällä. Mä en käy vaihtaa nyt niitä palomiesvaatteet, vaan mä otan täältä näin hetkinen. Okei, nyt mä otan täältä. Otetaan noin pois. Mä tarviin vaahtosammuttimen. Onks täällä näin jossain? Tossa. Otetaan toi. Jonkun kämppä on ilmi liäkeissä. Jaha, siellä kysytään, että kuvaanko? Mä vastaan täällä, että juu. Noni, siellä oli sänky vähän tulessa. Täällä on vähän niinku kaikki tulessa. Onkohan tääkin pelaaja testannut se grilli, kuin hyvin se toimii? Oikein hyvin toimii. Lämpöä tulvii suorastaan sisälle. Mut hei, nyt lähdetään täältä pois. Mä nimittäin luulen, että tää homma on hoidossa. Ja niin, vaikka taas huippuhauska peli jatkaa tän pelailua, niin mä rupeen lopettelemaan tähän tätä videota. Kiitos tosi paljon kaikille pelaajille, jotka olitte tässä mukana. Ilman teitä ei olisi varmaan tullut näin hyvää videota. Me nähdään taas seuraavilla videoilla. Jos sä tykkäsit tästä, laita peukut pystyyn ja tilaa kanava. Me nähdään taas. Moi moi!